No niin, tervepä terve, se on Jarppe 1979. Joo, ostin tässä muutamia päiviä sitten uuden Xbox 360 pelin. Ja se on tällainen yksi hyvä roolipeli kanssa roolipelien joukossa. Ehdottomasti tutustumisen arvoinen paketti tai peli. Peli on tällainen kuin Kingdoms of Amalur Reckoning. Ja tässä on todella näyttävät kannet. Ja ehdottomasti K18, veri lentää. Kyllä. Ja mä oon nyt pelannut tätä 6-7 tuntia. Ja täytyy sanoa, että peli on yksi parhaimpia roolipelejä koskaan. Ja käsittääkseni tää on myös ehkäkö tää oli Pleikka 3:lle vai 4:lle. Ja totta kai jos sulla on Xbox 360, niin suosittelen ostamaan tämän pelin, jos jostain saat. Tää on semmonen roolipeli ja semmonen Skyrimin tapainen, että tässä tehdään eri tehtäviä ja näin poispäin. Ja tosiaan verihän tässä lentää kyllä aika lailla, mutta eikö se tämmöiseen Ritarin tarinapeliin niinku sovellu, että se ketsuppi siellä roiskuu. Ja mä voin näyttää teille vähän, miltä se näyttää, jos mä nyt saan tätä kameraa vähän käännettyä tästä näin. Eli nyt mens puhelin tippua. Eli mäpäs, meinas ottaa jalkoihin, kun näin. Eli tää on niin kuin tämän näköinen peli. Tässä on tämmönen todella näyttävä, karkkimainen, vähän niin kuin tämmönen piirretty grafiikka. Näette varmaan tästä toivon mukaan, kun en pysty puhelimesta kääntää kameraa, niin pitää kääntää tää koko puhelin niin kuin toiseen suuntaan. Joo, eikö tää nyt kuvaa oikeinpäin? Näin. Jees, tosiaan tällainen peli tuli hommattua kuin Kingdoms of Amalur ja Reckoning. Ja täytyy sanoa, että 5-6 tunnin ensitesti pelaamisen jälkeen niin on muuten pikkusen hyvä peli. Täytyy sanoa kerta kaikki. Aivan loistavaa. Aivan loistavaa, aivan loistavaa. En oo kuulkaa parempaa roolipeliä Xboxilla pelannut, mutta no Skyrimissahan nyt on parempi grafiikka, mutta ja siinä on lohikäärmeitä, niitä on kiva tappaa, mutta jos tykkää tämmöisestä piirrosgrafiikasta ja karkkimaisesta värimaailmagrafiikasta roolipelissä, niin suosittelen tutustumaan tähän peliin Kingdoms of Amalur Reckoning ja 5-6 tunnin pelitestin jälkeen annan tälle pelille 10 pisteestä 9,5/10. Että on hyvä peli ja kannattaa ostaa.